Tuleeko sulla tai sun kaverilla pelattua rahasta? Se on aika yleistä ja niin on myös pelaamisesta aiheutuvat haitat, joita voi olla esimerkiksi velkaantuminen ja muut rahaongelmat, riidat sun läheisten kanssa tai vaikka ahdistuneisuus. Pahimmillaan peliongelmista voi muodostua rahapeliriippuvuus. Jos sulla tai sun kaverilla tai muulla läheisellä alkaa pelaaminen menemään vähän niin kuin lapasista, muista nää asiat. 1. Älä lainaa rahaa pelaamiseen. Kenenkään ei pitäisi pelata rahalla, joka ei ole omaa tai jota ei ole varaa hävitä. Älä siis pyydä rahaa pelaamiseen muilta tai ota vippejä. Älä myöskään anna kaverille rahaa pelaamiseen, koska silloin vaan mahdollistat velkaantumisen ja peliongelmien syntymisen. 2. Pelaamalla et tule voittamaan takaisin niitä rahoja, jotka olet jo hävinnyt. Jos huomaat tämän ajatuksen nousevan tai kaverin puhuvan tän suuntaista, on aika stopata siihen. 3. Pelaamisesta kannattaa kertoa rehellisesti eikä salata sitä. Hyvä ihminen. Salaaminen lisää pahaa oloa ja tulee tunne, että on täysin yksin ongelmien kanssa. Vaikka olisit hävinnyt kuinka paljon tahansa ja se hävettäis niin perhänästi. Kerro silti tästä jollekin luotettavalle. Jos tuntuu, että jollekin tutulle voi kertoa, kerro vaikka kuraattorille, terveydenhoitajalle tai ota yhteyttä auttavaan chattiin tai puhelimeen. Muista myös, että tosi isoon ongelmiin tai velkoihin on saatavilla apua. Yksin ei kenenkään tarvitse pärjätä. Ja jos tiedät, että joku sun läheinen kamppailee näiden juttujen kanssa, niin vinkkaa sille myös olemassa olevasta avusta. Ja jaa tää video tietenkin. Tällä näytti kertoja.